valoa tänään. Tuossa tulee niin hyvä taltimaidea, että tää menee viiteeseen. Joo. Meillä on koulua. Joo. Onkohan meillä esteitä? Varmaan. PTV. Syö mut. Kato, hyi. Syöksä mut. Syöksä mut. Kaudella. Eiku. Taas. Noin. Nykyään tulee seinä. Täällä on joku tyyli valkoinen huopa. Ilha on menossa kisoihin. PTV. Toivottavasti se on. Roki on mun lemppari. Kello on 24. Onks se Ilhaa? Se on mun. Eikö se tekes jotain? Kello on näin paljon. 3 minuuttia vai? Maistuuko hyvältä? Et syö. Hyvä. Hienosti valmistelit ne ja sen uudestaan. Juuso saa kävellä. Tänne. Ja Roki saa lähteä. Apu. Istuuko vaan? Joo. Joo, videota kun saa. Tää on tällaista hyvää saatavaa. Minkä mä saisin siihen mieleen, että saa pärjää kakkosluokassa? Missä on mun puolella? Tai sit jotain.